Hei, Roots Oy Espoosta on valtuutettu Hansaworld Business Partner. Hansaworldin liiketoimintaratkaisut sopivat hyvin asiantuntijayrityksille sekä luovaa työtä tekeville ammattilaisille, kuten mainostoimistoille. Perusominaisuuksien eli asiakkuuden hallinnan ja taloushallinnon lisäksi Hansaworldin liiketoimintaratkaisua voidaan laajentaa projektin hallinnalla. Tällöin mukaan tulevat työkalut muun muassa aikataulujen, resurssien, budjetin ja raportoinnin hallitsemiseksi. Jo pelkästään viemällä suoraan kalenterista laskulle ja samalla CRM:ään tiedot säästät aikaa ja nopeutat yrityksesi kassankiertoa. Toimintasi virtaviivaistaminen kertautuu, mitä enemmän yrityksesi tekee projekti- tai tuntilaskutettavaa työtä. Hansaworldin liiketoimintaratkaisut toimivat pöytäkoneiden ja kannettavien lisäksi myös mobiililaitteissa. Valitsemalla Roots Oyn Hansaworld liiketoimintaratkaisun toimittajaksi varmistat yrityksesi keskittymisen ydinosaamiseen. Huolehdimme paitsi Hansaworldin toimivuudesta, tuemme myös loppukäyttäjiä sekä kehitämme aktiivisesti jo käytössä olevaa järjestelmää. Ota meihin yhteyttä ja kerro, minkä asian haluaisit yrityksessäsi toimivan helpommin. Me kerromme mielellämme, miten olemme ratkaisseet vastaavan haasteen asiakkaallamme.